vangittu ja sitten mä lähetin toisen viestin, että se on vapautettu. Tämän vuoden asuntomessuja vietetään poikkeuksellisen haasteellisissa olosuhteissa. Taloudellisen tilanteemme voimakas heikkeneminen näkyy erityisen synkkänä rakennusalan työttömyystilanteessa. Talonrakennusalan työttömien määrä kasvoi viime vuoden huhtikuusta tämän vuoden huhtikuuhun yli 40%. Alalla oli vappuna yli 17 000 työtöntä työnhakijaa. Monien käynnissä olevien työmaiden valmistuessa kesän ja alkusyksyn aikana tulemme näkemään työttömyyden alalla vielä selkeästi kohoavan. Rakennusteollisuus arvioi suhdannekatsauksessaan, että työttömien tai lomautettujen määrä alalla saattaa talveen mennessä nousta jopa 50 000. Valtiovallan elvytystoimenpiteet alalla ovat sinänsä toimineet erinomaisesti. Valtion tukema asuntotuotanto tulee tänä vuonna nousemaan tavanomaisesta 4 000 noin 10 000 asuntoa. Varsinkin niin sanotun välimallin käyttöönottoa on alalla kiitelty vahvasti. Niin sanottu 10% korjausavustus on myöskin lisännyt voimakkaasti taloudellista toimeliaisuutta. Vapaa-rahoitteisen asuntotuotannon ja liike- ja toimitilarakentamisen samanaikainen sukellus on kuitenkin niin jyrkkä, että emme säästy merkittäviltä kansantaloudellisilta tappioilta. Rakentamisen osalta koulutukseen on olemassa selkeä tarve, erityisesti ensi vuosikymmenen uusien osaamistarpeiden osalta. Nämä tarpeet vain kasvavat laman taittuessa ja rakentamisen volyymin normalisoituessa. Uutta ammattiosaamista tarvitaan erityisesti energiatehokkaassa rakentamisessa sekä tähän liittyvässä rakennusten lämpö- ja kosteusteknisessä käyttäytymisessä. Korjausrakentamisen suhdanneluontoisella avustuksella on onnistuneesti ylläpidetty välttämätöntä ikääntyvän asuntokantamme korjausrakentamistoimintaa. Samalla on havaittu kasvavan korjausrakentamisen tarvitsevan yhä enemmän osaavia tekijöitä. Osaavista eri alojen ammattityöntekijöistä, työnjohtajista, suunnittelijoista ja muista tarvittavista alan osaajista on pulaa ja nyt. Varsinkin tässä tilanteessa olisi erinomaisen tärkeää edistää osaamisen ja työvoiman pysyvyyttä rakennusalalla työttömiksi jäävien ammatillisella työvoimakoulutuksella. Myös vastavalmistuneet nuoret ja heidän tarpeensa saada työkokemusta ja lisäkoulutusta tulee ottaa huomioon. Samalla kun pyrimme minimoimaan kansainvälistä talouskriisistä väistämättä seuraavat tappiot, meidän on osattava katsoa tulevaisuuteen ja pitää huolta niin alan osaamisen säilymisestä kuin sen kehittämisestä. Edellisen laman kokemuksesta on osattava ottaa oppia. Yhtään alan ammattilaista ei saisi nyt menettää pysyvästi työelämän ulkopuolelle, vaan pikemminkin ponnistella sen eteen, että oppilaitoksista ilman työpaikkaa valmistuvista ja alalla työttömiksi jääneistä mahdollisimman iso osa voidaan ottaa ammattitaitoa vahvistavien koulutusohjelmien piiriin. Suomi nousi edellisestä lamasta panostamalla erityisesti tutkimukseen, tuotekehitykseen ja osaamiseen. Vaikka maailma on muuttunut, samat lainalaisuudet toimivat pitkälti edelleen.